Moikka, mä oon tosiaan Krista Tapaninaho, liikuntalääketieteeseen erikoistuva lääkäri täällä Kihulla. Ja heti tänne tullessa päädyin mukaan tämmöiseen keihääheittäjien isoon tutkimusprojektiin, jota kautta sitten nämä yliolan lajien asiat tullut jonkun verran tutuksi. Mä valitsin artikkeliksi tällaisen kuormitukseen, subjektiiviseen heittokäden terveyteen ja niiden yhteyteen vammariskiin lukioikäisillä baseball-pelaajilla. Syy, miksi tähän päädyin, on, että rasitusperäisiä vammoja on suurin osa, mitä näillä yliolalajeissa esiintyy. Meidän vielä julkaisemattomassa aineistossa noin 70% keihääheittäjien vammoista on rasitusperäisiä, ja tämä on ihan linjassa siitä, mitä baseballista on aiemmin raportoitu, että on noin 60-70 välissä. Yli puolet baseballiin osallistuvista nuorista kärsii heittokäden kivusta kauden aikana. Jos otetaan kaikki urheilulajit huomioiden, baseball-pelaajat joutuu todennäköisemmin leikkauspöydälle. Ja ihan sen huipun saavuttavistakin baseball-pitchereistä niin 25% on läpikäynyt esimerkiksi kyynärpään mediaalikollateraalin korjausleikkauksen. Tyypillisiä vammoja, mitä tässä yritetään ehkäistä ja mitä niille syntyy, niin on kiertäjäkalvosilmän vammat. Erityisesti vammautuu supraspinatus ja infraspinatus, labrumin eli rustorenkaan, hauiksen jänteen kiinnityskohdan vammat, osteochondritis dissecans eli rustoset kasvuun liittyvät vammat, hauiksen jännetulehdukset ja sitten kasvuikäisillä on nämä omat kasvutumakkeeseen liittyvät luiset rasitusvammat. Kyynärpäässä sitten nähdään valgus extension overload syndrooma, puhutaan myös pitcher's elbowsta, johon kuuluu luiset muutokset, tämän jo aiemmin mainitun mediaalisen ulnaarikollateraaliligammentin ongelmat, ulnaarihermon ongelmat, ja sitten löytyy ihan isoloidusti näitä ligamenttivammoja. Kiertäjäkalvosimen ongelmat tälleen lyhykäisyydessään on, että kun tulee toistuvia heittoja, tulee toistuvaa olkapään loitonnus ja ulkokiertoa ja sen seurauksena toistuvia mikrotraumoja. Ja jos se kuormitus on liiallista, niin nämä mikrotraumat johtaa ihan oikeaan traumaan eli vammaan. Kiertäjäkalvosimen vammoja on kompressiotyyppinen, eli se, että tuolla akromionin alla joko lapalun liikkeestä tai muusta syystä johtuen ei ole tarpeeksi tilaa ja se supraspinatus hakautuu. Tai sitten ihan tämmöinen, niin puhutaan tensil-kuffivammasta, joka on kuormitusperäinen overload-vamma, jossa sen kiertäjäkalvosimen ominaisuudet ei riitä jarruttamaan sitä heitossa syntyvää liikettä, jolloin sinne syntyy rasitusperäinen vamma. Kolmas, mikä on erityisesti yliolalajeissa kuvattu, on internal impingement-tyyppinen kuffivamma. Eli siinä toistuva ulkokierto yhdistettynä loitonnukseen johtaa siihen, että humerus eli olkaluun pää on toistuvasti hyvin lähellä glenoideumia ja sen seurauksena erityisesti olkapään takaosan rakenteet, erityisesti infraspinatus ja kiertäjäkalvosimesta saattaa jäädä tuon glenoideumin ja olkaluun pään väliin. Ja seurauksena on joko sen kiertäjäkalvosimen jänteen vammat tai sitten labrum-leesiot siitä olkaluun painautumisesta johtuen. Ja yleisemmin tosiaan kyse on niistä olkapään takaosan rakenteista eli siitä infraspinatuksesta. Sitten mitä nähdään on labrum-vammat, joista erityisesti tämä slappi, joka tulee sanoista superior labrum anterior to posterior vamma, niin liittyy näihin yliolalajeihin. Eli siinä hauiksen pitkä pää kulkee tuosta humeruksen vierestä ja kun käsi kääntyy ulkokiertoon, niin se jänne saattaa jäädä tuon olkaluun ja akromionin väliin. Ja jos siinä kohtaa tulee repäsevä liike, niin se saattaa repästä irti palasen, tai se hauisjänteen pään
kohdalta repeytyy irti se labrum, jolloin se vaikutus voi olla ihan merkittäväkin siihen olkapäästabiliteettiin. Ja sitten tosiaan kyynärpäässä nähdään tätä valgus extension overload-syndroomaa, eli kun tehdään toistuvia heittoja, tulee toistuva ekstensio, valgussuuntainen rasitus sinne kyynärpäähän, jonka seurauksena tulee valgusvoima tuonne mediaaliseen kyynärpäähän, ja kun siellä on tämä mediaalinen ullarikollateraalikligamentti, niin siihen tulee vääntöä niin kuin auki, eli se mediaalinen nivelrako aukeaa, jolloin myös se mediaalinen ullarikollateraalikligamentti venyttyy, jonka seurauksena sitten tulee niitä mediaalisen ullarikollateraalikligamentin ongelmia. Tämä syndroomaan kuuluu myös keskeisesti nämä luiset muutokset, eli tämän mediaalisen aukeamisen seurauksena tulee lateraalinen kompressio, ja sitten lateraalisen kompression seurauksena voi tulla alkuun rustavaurio, sitten voi tulla ihan luistavaurio, ja sitten kun se jatkuu pidempään, niin ne luiset kappaleet saattaa irrota sieltä nivelpinnalta, mennä seikkailemaan sinne niveleen, tulee nivelen irtokappaleita, jolloin tyypillisesti nähdään kipu- ja liikerajoitusta. Se vielä enemmän oireileva irtokappaleet lähtee yleensä tuolta olecranonin päästä, eli toi olecranon työntyy tuonne humeruksen fossa olecranoniin, ja sieltä kun irtoaa kappaleita, niin sen jälkeen kyynärpää ei enää suoristu. Ja siitäkin yllättävän moni keihääheittäjä esimerkiksi meidänkin aineistossa kärsi. Ja tosiaan tuo ulnarihermo kulkee tuossa mediaalipuolella, niin ymmärrettävästi myös, jos mediaalinen liverrako aukeaa ja sinne tulee painetta, niin myös se hermo altistuu toistuvalle pienelle venytykselle. Ja sitten on toki myös muita, että kun pehmytkudokset hermon ympäriltä kärsii, niin myös se hermo saattaa siellä jäädä esimerkiksi jumiin. Mutta hermo-ongelmat ei ole mitenkään harvinaisia näissä aineistoissa myöskään. Sitten tosiaan vähän tästä kuormituksesta ihan nopeasti. Tämä menee enemmän tuonne fysiologian ja meidän liikuntatieteilijöiden puolelle, mutta perinteisesti on ajateltu, että nopeat nostot kuormituksessa lisää vammariskiä. Ja sitten jos sitä kuormitusta ei ole taustalla, tai että semmoinen tasainen kuormitus suojaa myös vammalta, jonka takia sitten jos kuormitusta ei ole ollut ollenkaan, niin vammariski on myös koholla. Mutta tosiaan tämä kuormituksen mittaaminen näissä yliolalajeissa on haasteellista. Ja esimerkiksi baseballissa tätä kuormitusta on perinteisesti mitattu pitchimäärinä eli syöttömäärinä, kuinka monta ottelua on pelattu viikossa, kuukaudessa, kaudessa, kuinka monta erää tai inningiä on pelannut siinä ottelussa, kuinka nopeasti tai mikä se pallon nopeus on per pitchi tai kuinka pitkälle pitchataan. Ja toisin sanoen melkein kaikissa artikkeleissa nämä ottelut korostuu, mutta se, että mitä siellä otteluiden ulkopuolella tehdään, niin sitä emme kovin hyvin tiedä. Yksi artikkeli on sitä tutkinut ja niissä oli, että noin 10-12% kuormituksessa tulee ottelusta. Tässä mun valitsemassa artikkelissa niin ne keräsivät vammatiedot tällaisella Players Health-appilla, johon pelaajat sitten raportoi, mihin heitä sattui. Ja tämä oli jotenkin tämä Players Health linkitetty niin kuin vakuutusjärjestelmään, eli ne tätä kautta sitten pääsi myös lääkärin arvioon, eli tavallaan varmistettiin se hoitopolku myöskin. Sitten ne mittasivat kuormituksen tällaisella Motus Baseball-sensorilla ja hihalla. Ja tämä on validoitu aiemmissa tutkimuksissa ja tämä kykenee mittaamaan arm slottia, joka määritellään, että missä kulmassa se olkapää on suhteessa muuhun kehoon, kuinka nopeasti se käsi liikkuu, maksimaalista olkapää ulkokiertoa ja sitten se, mitä tässä käytettiin tässä tutkimuksessa kuormituksen mittarina, niin on kyynärpään valgussuuntaista momenttia. Sitten tätä käden terveyttä ne kysyi subjektiivisesti pelaajalta, eli joukkuejohtaja kysyi joka treenin jälkeen pelaajalta, että millä tuntuu. 0 oli, että ei pysty nostamaan kättä ollenkaan heittääkseen, ja 10 on, että pystyy heittämään maksimaalisen suorituksen ilman minkäännäköisiä ongelmia.
tosiaan tässä ne laski sitä kroonista kuormitusta, ja krooninen kuormitus määriteltiin 28 peräkkäisen päivän kuormituksen keskiarvona. Päivän kuormitus oli kaikki sen päivän valkuussuuntaiset vääntömomentit yhteenlaskettuna. Ja tämän tutkimuksen avulla sitten määritti tälle sensorille tyypilliset kuormitukset eri kauden aikana. Ja tässä nähdään selvästi, että kuormitus baseball-kisakauden aikana on selvästi suurempaa kuin off-seasonin tai valmistavan kauden aikana. Sitten nähtiin myös, että tämä krooninen kuormitus oli selvästi koholla vammautuneilla verrattuna niille, kenellä käsi pysyi terveenä samana aikana. Myös tässä subjektiivisessa käden terveydessä oli eroa vammautuneilla ja ei-vammautuneilla. Keskiarvot oli 6,85 vammautuneilla, kun 10 oli siis se, että se toimii normaalisti, 0 se, että se käsi ei nouse. Ja tosi 8,37 vammautumattomilla. Ja sitten vaikka nämä muuttujat otettiin huomioon, niin silti se korkeampi krooninen kuormitus oli yhteydessä suurempaan vammariskiin. Toki tässä aineistossa ihan hirveästi näitä vammoja ei esiintynyt, mutta ne painottu kaikki tuonne kuitenkin suuremman kuormituksen porukkaan. Tosiaan heittäminen aiheuttaa aina normaaleja kuormitusmuutoksia, ja näitä pystytään jakamaan sen perusteella, että minkälaisia muutoksia tulee heti heittämisen jälkeen ja minkälaisia tulee kisakauden aikana. Ja tässä baseballista esimerkkiarvoja, että olkapään sisäkierto heikkenee 9 astetta aina välittömästi heittämisen jälkeen, ja samoin käy kokonaisliikerodalle, mutta huomionarvoista on se, että kokonaisliikerata paranee kisakauden aikana. Lihasvoima, heikkous sekä sisä- että ulkokiertoa havaitaan heti heittämisen jälkeen, mutta myös pieni lasku kauden aikana. Magneetissa nähdään myös normaaleja kuormitusmuutoksia. Tässä esimerkkikuva 29-vuotiaasta baseball-pitcheristä ja hänen magneettikuvastaan. Se, mitä näillä nähdään lähestulkoon aina, on paksentunut posteriorinen nivelkapseli, joka hyvin pitkälle selittää sen heikentyneen sisäkierron. Ja sitten tosiaan nähdään luisia adaptaatioita, ja yksi tyypillisimmistä luisista adaptaatioista on tässä kuvassa näkyvä glenoideumin retroversio, eli tuo glenoideumin nivelpinta kääntyy taaksepäin, joka mahdollistaa laajemman ulkokiertoliikkuvuuden, mutta myös sitten samanaikaisesti se liikerata lähinnä muuttaa suuntaansa, eli sitä kiertoa tulee vähemmän ja ulkokiertoa enemmän. Ja tästä on itse asiassa hyvääkin viitteellistä tutkimusnäyttöä, että jos tätä minkäännäköisiä luisia adaptaatioita ei ole tapahtunut, niin se on itsenäinen vammariskitekijä aikuisikäisellä baseball-pelaajalla, eli halutaankin jonkunnäköinen sisäkiertorajoite ja lisääntynyt ulkokiertoadaptaatio. Sitten samoin näihin magneettikuviin pitää aina suhtautua sillä, että ne on osa sitä kliinistä kokonaisuutta. Paksuntunut nivelkapseli ja kiertäjäkalvosimen pienet repeämät on hyvin yleisiä muutoksia myös täysin oireettomilla heittäjillä, jolloin se, että mitkä muutokset korreloi oireeseen, niin onkin sitten hankalampi kysymys, mutta käytännössä normaalia olkapään magneettia pitkään jatkuneen yliolan uran jälkeen ei ole olemassakaan. Kyynärpäässä tulee myös omanlaisia kuormitusmuutoksia, vaikka vammat on yleisiä ja niiden lopputulemat aika hyvinkin dokumentoituja eri urheilulajeissa, niin se, että mitä siellä tapahtuu, mikä on normaalia ja mikä ei, siitä meillä on paljon vähemmän tietoa. Tässä yhdestä tutkimuksesta, jossa 10 vuotta seurattiin paria sataa baseball-pitcheriä ja niiden ulnaarikkolateraaliligamentin ja mediaalisen nivelraon ominaisuuksia
tai 10 vuoden aikana, niin ne havaitsi, että se ulnaarikollateraalin ligamentti paksuuntuu, mitä pidemmälle seura jatkuu. Eli näissä on vähintään 2 vuotta väliä näissä ensimmäisessä ultraäänessä ja viimeisessä ultraäänessä. Sitten havaittiin myös, että se nivelrako aukeaa enemmän stressin seurauksena, eli toisin sanoen sen ligamentin laksiteetti lisääntyy, mitä pidempään seura jatkuu. Sitten taas näistä kalkeista ja hypodensseista muutoksista ultraäänissä, niin niitä nähdään heittokädessä selvästi enemmän kuin ei-heittävässä kädessä, mutta sitten, ja niitä jonkun verran, tai ne pysyvät kutakuinkin ennallaan sitten tämän aikuisammattilaisuran aikana. Se, että mitä me tiedetään näistä suhteessa vammariskiin, niin ei ihan hirveästi, ei saatu tässä tutkimuksessa, joka on se pisin ja isoimmalla N:llä tehty tutkimus, niin ei saatu tilastollisesti merkitseviä eroja, mutta pientä viitteellistä eroa on, että se ligamentti on paksumpi ja sitä laksiteettia on enemmän niillä, ketkä vammautuu verrattuna niihin, ketkä ei ole vammautunut. Sitten taas noita kalkkeja ja muita hypodensseja muutoksia ultraäänessä esiintyy näillä täysin oireettomilla pitchereillä myös tosi paljon, jotka on merkki siitä, että se kuormitus aiheuttaa siellä muutoksia myös näissä rakenteissa. Taas mitä baseballista tiedetään, niin iso riskitekijä aina on aiempi vamma. Se on ihan selkeä. Se, että heitetään käsi väsyneenä, niin vammariski on jopa 36-kertainen, ja tämä on useammasta tutkimusaineistosta. Sitten jos katsotaan, että kuinka moni niin kun heittää käsi väsyneenä, niin vammautumattomista vain 11% heitti väsyneellä kädellä, kun vammautuneista 67% heittää väsyneellä kädellä toistuvasti. Jos heitetään kivun kanssa, vaikka se kipu ei liittyisi mihinkään vammaan, niin se on itsenäinen vammariskitekijä. Samoin jos heitetään yli 8 kuukautta vuodessa, niin vammariski on 5-kertainen. Tämä tutkimus on tehty, ja nämä kaikki tutkimukset on tehty high school pitchereillä, eli aikuisurheilijoilla emme pysty sanomaan näistä kuukausista, mutta 10-18-vuotiailla ne, ketkä heittää 5,5 kuukautta versus yli 8 kuukautta, niin on selvästi eroa vammautumisessa. Samoin sitten pelistä, että jos heität yli 80 pitchiä per peli, vammariski on 4-kertainen. Sitten ihan tosi mielenkiintoisia poimintoja näistä tutkimuksista on se, että vammautuneet heittäjät lämmittelee pidempään. Siihen voi toki olla monta syytä, että voi olla, että se käsi ei tunnu hyvältä, ne haluaa kokeilla, että saisiko se nyt tuntua paremmin kuin vai yritetään vähän lisää. Tai vaikea sanoa, mistä se johtuu, mutta se oli tosiaan ihan selkeä ero havaittu yhdessä tutkimuksessa. Ja sitten siellä joissakin joukkueissa oli vallinnut tällainen kulttuuri, että käytetään vammojen ennaltaehkäisyyn tulehduskipulääkettä ja jäätä. Ja ne, ketkä näin teki, niin vammautuivat aika paljon todennäköisemmin kuin muut. Näitä niin kuin junnu-ikäisillä baseball-pelaajilla tehtyjä tutkimuksia on tosi paljon, niin niiden perusteella on tehty tämmöinen Pitch Smart Guideline Major League Baseballin ja USA Baseballin ja taisi olla Canada Baseballkin tässä mukana. Ja ne suosittelee kaikille alle 18-vuotiaille 4 kuukauden kilpailutaukoa, eli se, että se pysyisi alle 8 kuukaudessa vuodessa se kisaaminen ja vähintään 2-3 kuukauden tauko kaikesta yliolan heittämisestä. 18-22-vuotiailla suositellaan 3 kuukauden kisataukoa, joka sisältää 4 viikon taukoa kaikesta yliolan heittämisestä. Ja sitten niillä on hyvin tarkat matsispesifit pitsilukumäärät paljon, minkäkin ikäiselle sallitaan, jotka voi nähdä tuosta taulukosta. Mutta käytännössä, jos heität maksimimäärän pitsejä tuolla 19-22-vuotiaana, eli 100 pitsiä, niin sä lepäät 5 päivää sen jälkeen. Jonkun verran on tehty tutkimusta kriketin pelaajilla, käsipalloilijoilla ja tennispelaajilla. Käsipalloilijoita on tutkittu paljon tuolla Norjassa, jossa on erittäinkin laadukasta tutkimusta tehty. Ja
käsipalloilijoilla näyttää lähinnä siitä, että jos akuutti kuormitus, tässä oli 1 viikko oli akuutti ja 4 viikkoa oli krooninen kuormitus, niin jos niiden suhde kasvaa yli 20%, niin vamman todennäköisyys kasvaa. Ja sitten tässä aineistossa, jossa oli 679 käsipalloilijaa, niin vamman todennäköisyys kasvoi vielä lisää, jos liittyi ulkokiertoheikkous, joka oli määritelty ulkokierron ja sisäkierron suhteena. Väärinpäin itse asiassa oli, mutta alle 0,75. Ja mutta että se pelkkä kuormituskin oli riskitekijä vammalle, ei pelkästään tuo ulkokiertoheikkous. Cricketin pelaajilla tehty myös, niillä on käytetty 9 päivää versus 21 päivää. Jossain tutkimuksessa, tässä tutkimuksessa, mistä tämä kuva on, niin oli myös 7 päivää versus 4 viikkoa. Nämä mittasivat sisäistä kuormitusta session RPE, eli 0–10 RPE, eli kuinka kuormittavana se harjoitus on koettu, ja kertoi sen minuuteilla, ja ulkoista kuormitusta ne mittasi kaikilla heittomäärillä. Ja tässä saatiin nimenomaan sillä, että vammariski oli myös korkeampi, jos sitä kuormitusta ei ollut siellä taustalla, mutta kaikista korkein se oli silloin, kun se akuutti kuormitus nousi, eli mukailee tätä teoreettista U-käyrää. Sitten tämä oli vähän tämmöinen ajatuksia herättävä. Mikkola Jussilta kysyin, että mitä kaikkea te seuraatte hiihtäjistä. Tiedän, että niiden kuormitusta seurataan erittäin paljon. Niin sain tällaisen. Ja se, miksi tämä slaidi on tässä, niin ajatuksena se, että kuinka paljon helpompi meidän on seurata sitä fysiologista kuormitusta kuin sitä biomekaanista kuormitusta. Ja esimerkiksi tässä niin kuin hiihtäjilläkään ei seurata sitä sisäistä biomekaanista kuormitusta kovinkaan paljon, ja keihääheittäjillä, baseball-pelaajilla, tennispelaajilla, muilla kun pitäisi seurata sitä biomekaanista kuormitusta, niin meillä on loppujen lopuksi ollut aika vähän työkaluja siinä. Se, mitä ollaan suositeltu, että tehtäisiin, olisi se, että seuraisi sitä sisäistä kuormitusta tänä session RPE:nä sekä vassia sinne heittokäden olkapäälle ja kyynärpäälle, ja seuraisi niiden muutoksia ja sitten myös reagoisi muutoksiin. Ja toki harjoituspäiväkirja tässä korostuu, että mitä kaikkea siellä on tehty. Eli kirjaisi kaikki heittomäärät, ei vain kisaheittoja, ei vain keihällä tai muulla omalla välineellä tehtyjä heittoja lentopallossa, että kirjaisi syötöt ja lyönnit, niin pystyttäisiin vähän hahmottamaan, minkälaista se kuormitus siellä on. Sitten ehkä yhteenvetona tämmöinen, että miten nämä vammat kehittyy. Eli meillä on tiettyjä sisäisiä riskitekijöitä, jotka on käytännössä annettuja tosiasioita. Minkä pituinen, minkälaiset momentit, minkä ikäinen, mikä luustoikä. Psykologiset tekijät vaikuttaa keskeisesti myös vammaan. Sitten meillä on näitä ominaisuuksiin liittyviä riskitekijöitä, joista nyt esimerkiksi se, että ulkokiertoliikkuvuutta ei tule tai ulkokiertovoima on heikentynyt tai lantiohallinta on huono, niin ne liittyy ylärajavammariskiin heittäjällä. Sitten tosiaan ne aiemmat vammat, taitotaso, heittotekniikka, monet asiat siellä taustalla. Sitten meillä on näitä altistumisia ulkoiselle riskitekijälle, joihin sitten liittyy varhainen erikoistuminen, kuinka monena päivänä viikossa harjoitellaan, kuinka monta kuukautta vuodesta heitetään, kuinka paljon heitetään kerralla, harrastetaanko useampaa ylialalajia, ympäristöön liittyviä asioita, lämpötila, sade, niin sitten yksistään näistä mikään ei aiheuta sitä vammaa, vaan me vaaditaan aina joku tämmöinen laukaiseva tekijä, joka sen niin kuin vammariskin sieltä selvästi nostaa. Eli se on se, että heitetään väsyneenä, heitetään vammautuneena, heitetään kivun kanssa tai valmistautumatta. Ja jos tämän viimeisen pinkin sarakkeen pitää täältä kunnossa, eli ei heitä väsyneenä, ei heitä kipeänä, valmistautuu aina huolella, niin vammariskit pystytään pitämään merkittävästi pienempänä kuin mitä ne näissä missään insidensseissä on ollut.